Ja tässä vaalikaksintaistelussa ovat vastakkain Mari Kyllönen kokoomuksesta ja Ahti Ruoppila demareista. Mari, minkä takia ehdokkaana? Ehdokkaana sen takia, että arjesta täytyy tehdä sujuvampaa ja turvallisempaa. Mä en usko, että kaikkiin asioihin voidaan vaikuttaa täällä kuntatasolla, vaan se vaatii lainsäädännön muutoksia. Ahti Ruoppila, ihan sama kysymys. No kyllä mä oon liikkeellä työn puolesta, että Suomesta täytyy saada parempi paikka asua, elää ja tehdä työtä, ja meillä on työllisyystilanne liian huono, ja vain työllä luodaan hyvinvointia, ja siinä työssä haluaa olla mukana. Mari, Kuikasta Jyväskylään, Kansankynttilästä kansanedustajaksi, kuinka todennäköinen mahdollisuus on päästä Arkadianmäelle? Niin todennäköinen, että kannattaa olla kisassa täysillä mukana. Ahti Ruoppila, sulla taitaa olla tilanne se, että nyt on se sauma, milloin pitäisikin iskeä. Joo, kyllä mä oon ikäni tehnyt politiikkaa ja monella tavalla, ja tietysti olin Laitisen Reijon eduskunta-avustajana 11 vuotta ja nyt ollut SAK-aluejohtajana kohta 3 vuotta, että nyt sitten kun demareista ainakin yksi paikka on katkolla, niin ajattelin, että nyt jos koskaan pitää lähteä sitten ehdolle, ja kun sain hyvän tukiporukan kasaan, niin ajattelin, että nyt sitten koetetaan tosissaan, ja omasta mielestäni tilanne näyttää aika mukavalta ja kutkuttavalta. Molemmat olette kunnallispolitiikassa pitempään ja toimineet ja tunnette toisenne. Minkälainen henkilö on Mari? No, Mari on koulutuksen puolesta puhuja. Arvostan Maria siinä, että hän on opetuslautakunnassa tehnyt hyvää työtä ja ollut välillä varmaan ryhmässäkin kanssa vähän eri mieltä, että musta hyvä poliitikko on tietysti semmoinen, joka uskaltaa ajatella omilla aivoillaan ja tarvittaessa sitten vähän pistää ryhmääkin tiukoille. Että kyllä mä arvostan Maria ennen kaikkea näissä koulutuskysymyksissä. No toisinpäin, minkälainen henkilö on Ahti? No Ahti on semmoinen vakaa ja selkeä ja myöskin linjansa pitävä poliitikko, että vaikka emme ole samaa poliittista laitaa edustamassa, niin pidän häntä kyllä varsin suoraselkäisenä ja suorapuheisena myöskin. Ja se on semmoinen piirre, joka minusta on hyvä näissä piireissä, että sanoo mitä mieltä on ja pitää seisoo myöskin sen takana. Ja mä myöskin pidän siitä, että Ahti on hyvin helposti lähestyttävä joviaali kaveri, jonka kanssa on helppo keskustella asioista. Lähdetään katsomaan vähän meidän perusteemaa, mikä tänään on koulutus. Itse olen peruskoulun sisään ajanutta ikäluokkaa ja muistan itsekin havainneen, että olipahan tasapäistävä juttu. Mitä sanoo tähän Ahti Ruoppila? No kyllähän peruskoulu ja maksuton kouluruokailu on ne, jotka on Suomesta tehnyt näinkin hyvän hyvinvointiyhteiskunnan. Ja muistetaan, että SDP oli niitä aikanaan ajamassa. Kokoomushan silloin vastusti, onneksi on tullut järkiinsä sitten myöhemmin. Että kyllä totta kai peruskoululla on myös tasapäistäviä vaikutuksia, mutta että kyllähän me pärjätään nimenomaan PISA-tutkimuksessa ja muissa sen takia, että me pidetään jokaisesta huolta. Me pidetään myös niistä, joilla on heikommat oppimisedellytykset. Ja aivan kuten meidän täytyy pienenä kansakuntana pitää kaikista huolta, ja peruskoulujärjestelmää ei missään tapauksessa saa rapauttaa. Että se on meillä niin kuin paras keksintö, mitä Suomessa on tehty. Mari. No peruskoulu on luojan kiitos mennyt vähän terveempään suuntaan siitä, mitä se on alun perin ollut. Et mä en yhtään ihmettele, että sulla on se tasapäistävä kokemus taustalla ja olkoonkin, että kokoomus aikanaan sitä vastustanut, niin kyllähän siitä meinattiin aika vallaton paikka tehdä, että kaikki todellakin tasapäistettiin siinä vaiheessa. Ja mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että meillä on hieman sitä traditiota hengissä edelleen. Niin, onko meillä tämä tilanne, jopa joutuu kiusatuksi kun osaa, Ahti Ruoppila? Varmaan näin on että kiusataan, jos osaa liian hyvin ja kiusataan, jos ei osaa. Että varmaan molemmista päistä löytyy näitä koulukiusattuja. Siihen tietysti pitää puuttua kaikin tavoin. Että meillähän täytyy olla näitä joustavia mahdollisuuksia. Onneksi niitä on kyllä lisätty. Että koulupolku ei ole enää semmoinen, että se ratkaistaan peruskoulun jälkeen, että me itse sitten akateemiselle uralle tai ammatilliselle uralle nykyään pystyy valitsemaan, voi kulkemaan vähän eri polkuja. Itsekin on käynyt aikanaan kauppaa, pystyy jo sitä kautta mennyt sitten yliopistoon. Se oli onneksi jo silloin mahdollista. Että täytyisi olla näitä erilaisia opinpolkuja, varsinkin vilkkaille nuorille miehille. Yleensä he kypsyvät vähän myöhemmin kuin nuo tytöt. Ja tarvitaan näitä yksilöllisiä opinpolkuja, mutta kyllä mä pidän huolestuttavana sitä, jos 3-vuotiaana aletaan jakaa niin kuin lapset tavallaan menestyjiin ja aletaan sparraamaan niin kuin liian tehokkaasti. Että on kyse sitten urheilusta tai tiede- ja taitoaineista. Et kyllä mä karsastan tämmöistä israelilaista ja aasialaista ja vanhaa neuvostoliittolaista DDR-läistä kulttuuria, jossa pienestä pitää sitten lapsen ei anneta olla lapsi eikä nauttia sitä lapsuudesta ja leikkiä, että täytyy muistaa, että leikki on lapsen työ ja sitä pitää olla aina tuonne murrosikään asti ja miksei meille aikuisillekin pitäisi olla vielä mahdollisuus tehdä myös vähän kevyempiä asioita, ettei ihan pidä ottaa elämää liian vakavasti, olkoonkin, että tietysti työ ja työn tekeminen on se kaiken A ja O. Mari. Kyllä mä ihan samoilla linjoilla on siinä, että ei lapsia pidä ruveta broilerikasvattamaan, laittamaan missään tapauksessa semmoinen ammatinvalintaan liittyvät valinnat liian varhaisessa vaiheessa. Mutta se, että jos
jos lapsi selkeästi nauttii tai alisuoriutuu, oli se sitten kuvataide tai musiikki, tässä pitäisi puhua muistakin kuin matemaattisista aineista, niin kyllä hänelle pitäisi luoda sellainen mahdollisuus, että hän pääsee tekemään sen oman parhaan tuloksensa siinä aiheessa. Mutta käytännössä meidän järjestelmä ei anna kyllä sille tilaa. Semmoinen näppituntuma useamman lapsen isukkina mulla on, että nimenomaan sitä tuetaan, jolla ei mene koulussa hyvin, mutta sitä erityisen lahjakasta ei kyllä eriytetä. Painotan kyllä sitä, että nimenomaan nämä erityistä tukea tarvitsevat, kaikkein heikoimmassa asemassa olevat, he yleensä on saaneet aika heikot elämisen eväät, ja kyllä heille täytyy se tuki olla. Siitä ei missään tapauksessa ole varaa karsia, että meidän täytyy pitää kaikista huolta, vain sillä tavalla me pärjätään. Meillä myös työikäinen väestö vähenee, ja sen takia meidän täytyy saada kaikki tarvittavat ihmiset työhön. Toinen puoli on sitten nämä erityislahjakkaat, ja tiedän, että tässä on kouluissa erinomaisen suuria eroja, ja tietysti opettajatkin eroavat toisistaan. Osaa eriyttää sitten näille lahjakkaille oppilaille opetusta, osalla siihen on paremmat valmiudet itsellään. Sitten täytyy muistaa, että meidän valitettavasti myös tämä opettajan koulutus on tuottanut aika tasapäisiä opettajia, ja heillä kaikilla ei ole sitten valmiuksia kyllä kohdata erilaisuutta, että meillä aivan liian pitkään oli semmoinen kulttuuri, että ne kiltit tunnolliset tytöt hakeutu opettajiksi, ja se kyllä näkyy, ja me tarvitaan niin monenlaisia opettajia. Tässä nimenomaan nämä työssäoppimiset ja varsinkin sitten tuolla ammatillisen koulutuksen ja vähän aikuisemmalla iällä, kun koulutetaan ihmisiä, niin meillä täytyy olla monenlaisia osaajia. Pedagogisia taitoja tietysti pitää olla, mutta meillä täytyy olla myös sellaisia ihmisiä, jotka tulee suoraan työelämästä kouluttamaan ihmisiä, koska he tietää, mikä on se työelämän arki ja käytännöt. Eriyttää voidaan, mutta missään tapauksessa ei pidä eristää eikä luoda sitten näitä erityiskouluja tai lisää yksityiskouluja. Että se tekee hyvää meille ihmisille olla tekemisissä vähän erilaisten ihmisten kanssa. Että kun meillä aikaisemmin on ollut peruskoulu ja sitten nuorilla miehillä armeija, se paikka, jossa joudutaan kohtaan niin kuin rikkaat ja köyhät ja lyhyet ja pitkät ja pätkät ja vähän tukevammat toinen toisemme ja erilaista lähtökohdista olevat, että se niin kuin kasvattaa sosiaalisesti ihmisiä, ja täytyy kyllä peruskoulu ainakin säilyttää tämmöisenä jatkossakin. Ahtille vielä semmoinen, koska olet ammatilliselta puolelta tätä asiaa tarkastellut. Siellähän on nyt lukiossa myöskin tämmöinen systeemi, joka mahdollistaa ammatillisen tutkinnon ja lukiotutkinnon yhdistäminen. Miltä se tuntuu? Se on oikein hyvä. Kyllä mun tämä Jyväskylän malli oli erittäin edistyksellinen, ja onneksi siinä sitten Jyväskylässäkin kaupunginvaltuusto enemmistö oli sitä mieltä, että kannattaa ottaa koko ikäluokka haltuun ja kannattaa ottaa lukiokoulutus ja ammatillinen toisen asteen koulutus samalle koulutuksen järjestäjälle. Tällä tavalla vastataan myös uuden nuorisolain vaatimuksiin, että ketään ei saa syrjäyttää, ketään ei pidä jättää yksin. Tällä pystytään tekemään paljon parempaa yhteistyötä eri viranomaisten ja kouluihmisten välillä. Ja tämä myös mahdollistaa oppilaille ne yksilölliset opinpolut, että voi valita lukiolainen sieltä ammatilliselta puolelta opintoja ja sitten päinvastoin, että musta on niin erinomainen mahdollisuus, ja luulen, että tässä muu valtakunta seuraa perässä, että tätähän opetusministeri ja muutamat kokoomuslaiset vastustavat aika jyrkästikin, mutta onneksi sieltäkin löytyy niitä järjen ääntä sen verran, että se enemmistö tuolla valtuustossa saatiin siihen taakse. Että mä luulen, että tämä on semmoinen tulevaisuuden juttu, jolla päästään oikeasti kiinni tähän syrjäytymisen estämiseen. Mari. Mä haluan tuohon kommentoida sen verran, kun sä sanoit, että tällä pystytään vastaamaan ja tehdään sitä ja tätä tuota. Mä uskon, että siinä on mahdollisuus, mutta sitä ei ole vielä näytetty toteen, että todella tarkalla korvalla ja terävällä silmällä nyt seurataan, että tuleeko tämä toteutumaan. Mä itse olen ollut sen ratkaisun kannalla, koska mulla ei ollut mitään syytä vastustaa sitä. Lukiolaki edelleen määrittelee sen, mitä lukioissa tehdään ja näin poispäin, mutta se kokonaisvaltainen synergiaetu, mitä siinä on saavutettavissa, niin siinä oli paikka ottaa rohkea askel. Ja tulevaisuus näyttää, oliko se askel sitten oikea vai väärä, mutta uskoisin, että tulevaisuus näyttää meille ihan hyvältä tältä saralla. Otetaan vielä yksi koulutukseen. On ihmisiä, jotka ei kerta kaikkiaan pääse mihinkään, eivät saa aikaiseksi koulussa mitään. Pitääkö heidät pakottaa johonkin systeemiin vai saako heidät jättää olemaan? Kyllä mä oon sitä mieltä, että vastikkeetonta rahanjakoa pitää kyllä välttää. Että ihmisiä ei saa kannustaa siihen, että he on jouteni ja tavallaan itse syrjäyttävät itsensä. Että kyllä meillä täytyy tarjota kaikille työtä, koulutusta tai tukea. Ja meillä täytyy olla tiettyjä esimerkiksi työpajatyyppisiä oppimispaikkoja tai sitten työssä oppimista, jotta me saadaan myös ne, jotka ei niin kauheasti viihdy nenä kiinni kirjassa, niin
opiskelemaan ja oppimaan ja täydentämään taitoja ja sitten saadaan heidän resurssinsa irti työelämässä, koska me ei kestetä, meidän huoltosuhde ei kestä sitä, että meillä on yhä kasvava joukko, jotka ei osallistu tämän yhteiskunnan rakentamiseen tai heidän ei anneta osallistua. Ja tässä on erittäin huolissani siitä, että ammatillinen koulutus on ainoa, jota tällä hetkellä rajoitetaan. Eli ei voida vapaasti ottaa niin paljon ihmisiä, kun sinne nuoria haluaisi opiskelemaan. Että meillä Jyväskylässä 1000 ihmistä, 1000 sanottiin, että ei kiitos, te ette pääse tänne, vaikka te olisitte halunnut. Ja onneksi pikkusen on näitä aloituspaikkoja lisätty, mutta tämä on todella outo kuvio, että koulutuspolitiikkaa säädellään sillä, että ammatillinen koulutus on rajattu, mutta lukiokoulutukseen voidaan ottaa ketään vaan. Ja tämä johtaa aivan käsittämättömään tilanteeseen. Tällä hetkellä monesti ammatilliseen koulutukseen on vaikeampi päästä kuin lukioon, ja väärät ihmiset menee niin kuin väärin paikkaan. Ja Mari lyhyesti. Mutta toisaalta tässä Euroopan unionissa on asetettu tavoitteeksi yhteisesti se, että 42% porukasta kävisi sen lukiokoulutuksen, että siinä mielessä toihan vastaa siihen tavoitteeseen. Meillä Suomessahan tavoite on vielä kovempi ja tällä hetkelläkin ollaan jo kovemmissa luvuissa. Mutta mä oon myöskin sitä mieltä, että vastikkeeton rahanjako ei ole mistään kotoisin. Että jotain täytyy elantonsa eteen tehdä. Meillä ei ole varaa sellaisiin kansalaisiin eikä olijoihin, jotka pysyvästi jättäytyvät olemaan niin sanotusti. Että tässä mä rupesin miettimään, onko tuolla Ahtilla kuin ruiskuta korvan takana tai jotain. Mutta työ on parasta sosiaaliturvaa, se on perinteinen SDP-sanoma. Otetaanpas vielä pari tämmöistä paikallista teemaa lyhyesti. Eteläportti. Miten Mari suhtaudut? Mä olen pettynyt siihen, että me ei saatu lupaa Eteläportille. Että Etelä-Suomen näkökulmasta katsoen ja tuolta muualta nimenomaan etelästä katsoen, niin tietenkin tämä näyttää tämä meidän kaupunkirakenne vielä hyvin erilaiselta, mutta jos me ajatellaan, että 10 kilometriä kaupungin talolta, niin ei se minun mielestä kyllä hajanaista meidän yhteiskuntarakennetta. Ahti sama juttu. Täysin samaa mieltä, että oli käsittämätöntä, että kokoomuslainen ministeri estää tämmöisen työllisyyttä lisäävän ja myös yhdyskuntarakennetta tiivistävän hankkeen, että tämä oli kyllä hallituksen suuria virheitä. No kyllä, tästä on kyllä oikeisto ja hallitusryhmät myös Keski-Suomesta reklamoineet hyvin vahvasti Etelä-Suomeen. Tässä on Etelä-Suomen Keski-Suomen kysymys. Yhtä jalkaa, siinä ei ole kysymys. Otetaan vielä toinen, hätäkeskus. Hätäkeskusratkaisu oli sellainen, että olisin itse kyllä toivonut, että se olisi jäänyt tänne Jyväskylään. Täällä on minun mielestäni paremmat resurssit, täällä on sellaiset olosuhteet, joissa olisi voitu hyvinkin täällä pitää ja olisin toivonut tähän harkintaa, mutta toisaalta ymmärrän myöskin sen, että asiaa täytyy kokonaisvaltaisesti koko valtakunnan näkökulmasta tarkastella ja ministeri teki siinä sitten omat ratkaisunsa. Aivan käsittämätön ratkaisu. Kokoomuslainen ministeri veti omaa vaalipiirinsä. Ei ollenkaan katsottu, että missä on parhaat resurssit ja edellytykset hoitaa sitä. Meillä Keski-Suomessa siihen olisi ollut täydet valmiudet. Tämä valitettavasti vaarantaa kansalaisten turvallisuuden ja se myös vie meitä Keski-Suomesta työpaikkoja. Sitten katsotaan vähän puolustuspolitiikan puolellekin vielä. Täältä löytyy 3 tärkeää varuskuntaa paikallisesti. Tikkakoski, Keuruu, Halli ja 3 varikkoa, Keuruu, Toivakka ja Ähtäri. Mitä teette, jos pääsette kansanedustajaksi näiden säilyttämiseksi? Mä olen sitä mieltä, että nämä työpaikat tarvitaan ehdottomasti. Et varmaan pitkällä aikavälillä varuskuntarakenteeseen joudutaan puuttumaan, koska puolustusmäärärahoja ei ole varaa nostaa. Täytyy muistaa, että näiden mainitsemisen lisäksi meillä on myös puolustustarviketeollisuutta voimakkaasti. Ja me tarvitaan sitä osaamista ja se on myös Suomelle yksi vientiartikkeli, kunhan huolehditaan siitä, että se menee niin kuin oikeisiin käsiin. Että me tarvitaan kaikki teolliset työpaikat ja me tarvitaan myös nämä varuskunnat. Että kyllähän Suomen sotilainen puolustus lähtee edelleen siitä, että meillä maa pidetään asuttuna ja joka puolelta löytyy tätä puolustuskykyä, että jyrkkä ei Natolle ja kyllä varuskunnille. No niin, Mari. Mä olen sitä mieltä, että asevelvollisuusarmeija ja nykyinen rakenne Keski-Suomen näkökulmasta on säilytettävä. Mä oon myös sitä mieltä, että puolustusmäärärahoja täytyy nostaa, koska me ei pystytä meidän kantahenkilöstöä ja nykyistä varustelutasoa edes ylläpitämään toimintakykyisenä muutoin. Siinä on eri mieltä, mutta sitä mieltä mä oon myös, että Keski-Suomessa nämä tulee säilyttää nämä nykyiset ehdottomasti. No miten sä suhtaudut tuohon NATO-jäsenyyteen, joka myöskin tuosta nousi? Hyvin varovainen kyllä. Mä en ole siitä vetänyt lopullista viivaa alle. NATO ei lisää turvallisuutta, päinvastoin. Se vie meidät kansainvälisiin selkkauksiin yhä syvemmälle ja vaarantaa suomalaisten kansalaisten liikkuvuuden myös muissa maissa kuin kotimaassa.